Minun nimeni on Tiina Jaakkola ja en edusta tässä itseäni, vaan isompaa ryhmää Tapanilan koulun vanhempia. Ja juuri sen takia, ettei tilanne menisi kilpalaulamaksi, niin olemme sopineet, että me pidetään tämmöinen koostettu esitys. Tässä näiden tietojen keräämisessä, joita tässä nyt esitän, niin on ollut semmoinen yli 70 ihmisen ryhmä, ja me ollaan tämä talkootyönä tehty, eli tämä ei suinkaan minun ansiotani ole, mutta lupauduin tähän puhujaksi. Eli taustaa nyt sen verran kaikille niille esimerkiksi valtuutetuille, jotka ei välttämättä aluetta tunne, vanhemmat tietenkin on hyvinkin perillä asioista, niin Tapanilan ala-aste, Maatullin ala-aste ja Hiidenkiven peruskoulu kuuluu tähän meidän omaan palvelualueeseen ja koulukouluun, jonka ala-asteelta mennään sitten yläasteelle Hiidenkiven kouluun. Ja meidän käsityksemme oli, että Tapanilan alue ei ole mukana tässä kouluverkkotarkastelussa, kunnes sitten yllättäen huhtikuussa meille kerrottiinkin, että me kuulumme tähän Suutarilan palveluverkkoon ja että Tapanilasta esitetään koko koulua lakkautettavaksi. Laskettiin oppilasmääriin ja koulun huonoon kuntoon perustuen ja siihen perustuen, että alueella on noin 300-400 ylimääräistä oppilaspaikkaa. Ja niin kuin tässä jo sanottiin, niin kaupunki on ottanut tämmöisen tehostetun tilamitoituksen käyttöön, mutta sehän ei tarkoita sitä, että tiloja olisi tullut yhtään enempää yhtään mihinkään. Ja tässä vielä kaikille kartta tästä nyt, mistä keskustelemme. Eli tässä on tämä Tapanila-Tapuli-kaupunkipalvelualue ja täällä tämä Suutarilan palvelualue. Ja vielä edellisessä opetuslautakunnan pöytäkirjassakin, jossa keskusteltiin Suutarilan alueen palveluverkon tarkastuksesta ja lukiosiiden lakkauttamisesta, niin siellä ihan sanotaan, että Suutarilan palvelualueeseen kuuluu Silkamäen koulu, Törnunmen koulu ja Suutarilan ala-asteet ja yläasteet. Sen takia olemme yllättyneitä, että me nyt kuulummekin Suutarilan palveluverkkoon. Ja Tapanilan koulusta sen verran... Sanoitko, että kuinka monta kilometriä, siis mikä on matka tästä Tapanilasta tuonne Suutarilaan? Suutarilaan on se enemmän kuin 2. Joku sanoi, että on just kävellyt. Paljon se on? Terveisiä, eli kävelylenki, että 4,5 kilometriä. Joo. 4,5 kilometriä tästä Suutarilan koulusta. Eikä joukkoliikenneyhteyksiä. Ei, ja tästä ei mene suoraan joukkoliikenneyhteyksiä. Mehän kuulutaan niin kuin Malmin palveluiden piiriin. Bussit menee Malmin suuntaan ja juna menee Malmin suuntaan. Sinne on luonteva kulkea, mutta tosissaan pääseehän sinne Suutarilan julkisilla, mutta sitten pitää mennä 2 eri bussilla ja käydä vaihtamassa Malmilla. No, Tapanilan koulussa on tällä hetkellä itse asiassa 223 oppilasta. Rehtori antoi minulle tämän tiedon. 9 yleisopetuksen luokkaa ja 3 alueellisen erityisopetuksen luokkaa. Ja niin kuin tässä linjanjohtajan esityksessäkin sanottiin, niin tämä on aina ollut hyvin suosittu lähikoulu. Noin prosenttiluvut tarkoittaa sitä, että yleensä 1 tai 2 oppilasta vuosittain ei tule omaan lähikouluunsa. Ja kouluun on aina pyrkinyt enemmän oppilaita kuin tänne on voitu ottaa. Se johtuu siitä, että näille oppilaasottoalueen ulkopuolisille tulijoille ei ole saanut perustaa uutta luokkaa. Ja täällä on pitkäänkin ehdoteltu tätä laajennettua oppilaasottoaluetta. Sitä ei ole kuitenkaan tullut. Eli oppilaat ei saa valita sitä lähintä koulua tai sitä koulua, mihin haluavat mennä, vaan täällä on tämä oppilaasottoalueiden mukainen jako. Ja Jäkälän sivukoulu, mistä jo puhuttiin, on muutama vuosi sitten lakkautettu, eli täältä on jo poistunut niitä ylimääräisiä paikkoja. No, tästä ensin puuttuu, ei kun tuolla se tulee sitten jälkeen. Hyvä. Ja olemme kuulleet käydyn keskusteluja valtuustoryhmien kanssa niin kuin sosiaalisesta segregaatiosta, ilmiönä Helsingissä, joka on varmasti ihan totta, ja että Tapanilan koulun lakkauttaminen olisi siinä mielessä perusteltua, että se vähentäisi sosiaalista segregaatiota tällä alueella. Ja on ihan totta, että Tapanilan koulun tämänhetkinen oppilaasottoalue on vaan tämä meidän pientalovaltainen alue tässä keskellä, mutta se on todellakin ihan opetusviraston oma ratkaisu. Ja tähän asiaan voisi nimenomaan vaikuttaa näitä oppilaasottoalueita muuttamalla. Eli esimerkiksi silloin, kun Jäkälän sivukoulu lakkautettiin, niin näitä oppilaasottoalueita ei avattu, vaan kaikki oppilaat tuolta
radan itäpuolelta, niin ohjattiin Hiidenkiven kouluun, jonka sinun koulu ja Käväkoulu oli. Vaikka siinä vaiheessa oltaisiin hyvinkin voitu ohjata sieltä oppilaita myös Tapanilan suuntaan, varsinkin kun tämä on monelle siis lähempänä kuin Hiidenkiven koulu, koska kaikki on tulevan radan yli tuosta samasta kohtaa itäpuolelta. Ja me olemme varmasti kaikki täällä sitä mieltä, että tasa-arvo on tärkeä asia, mutta me ei nähdä perusteltuna, että näitä sosiaalisen segregaation asioita hoidetaan kouluja lakkauttamalla. Että kyllä sen täytyy tapahtua niitä oppilaaksottoalueita valitessa, eikä tällä tavalla takaperusesti. Ja tässä tosissaan vielä tämä oppilaaksottoalue, mistä puhuin. Kartta nyt ei varmaan tästä aukea oikein, mutta tässä on tämä Tapanilan keskusta, tämä Tapanilan ala-asteen oppilaaksottoalue. Ja täällä on sitten Maatulin koulun oppilaaksottoalue. Nämä kaksi viipaletta, täällä on Hiidenkiven oppilaaksottoalue. Ja tässä tosissaan täältä sitten radan itäpuolelta kaikki lapset tulee tuosta radan yli tai oli täältä tänne Tapanilan puolelle. No sitten tähän rakennusten kuntoon, josta saatiinkin nyt sitten hyvä tilannepäivitys, kiitos siitä. Niin tosissaan on nämä kolme rakennusta, joista puhuttiin jo. Ja tämä alakoulu, jota nyt syksyllä ehdotetaan lakkautettavan, niin siellä on ykköskastasuottalaiset ja noin 60-70 lasta. Ja no, tässä nyt hyvin tämä remontti esiteltiinkin. Ja me ollaan puhuttu tästä 2,39 miljoonan euron investointihankkeesta. Siihen ilmeisesti sisältyisi tuo vesikaton uusiminen, mitä pitäisi tehdä, ja tuolla on parankin vielä pihalla ja remontti meneillä. Ja tämä katon remontointi on nyt sitten jäädytetty, kun koulun katu lakkautuslistalla. Eli tuntuuhan tämä meistä asukkaista aika tempoilevalta, että vuosi ollaan remontoitu kouluun, tuolla on hienot tilat tuolla kellarissa, ja kattoremontti on tulossa, ja yhtäkkiä vihelletään pelipoikki ja sanotaan, että lakkautetaankin koko koulu kesken remontoinnin. Niin ymmärrätte varmaan, että tämä ei tunnu meistä kovin niin kuin johdonmukaiselta toiminnalta kaupungin puolesta. Ja tuosta alakoulun kunnosta, niin sitähän ei ole vielä tutkittu, että tuo edellinen kuntoarvio on näinkin kaukaa vuodelta 2006. Ja siinä sanotaan, että se on rakennustekniikaltaan yksinkertainen, mutta tyydyttävä kuntoinen ja palvelee nykykäyttöään hyvin. Ja meillä on tämä ympäristökeskuksen tarkastusraportti, jota tässä nyt hyvin referoitiin, ja se todellakin on tämmöinen rutiiniluontoinen tarkastusraportti, jossa kehotetaan parantamaan ilmanvaihtoa ja ryhtymään toimenpiteisiin koulun kunnostamiseksi. Se ei ole terveydensuojelulain mukainen kehotus sulkea rakennus, eikä myöskään minkäänlainen asiakirja, joka kertoisi koulun kunnosta sen enempää. Ja minä kyllä itse henkilökohtaisesti pidän epäeettisenä tämän dokumentin perusteella niin kuin käyttää tätä terveyshaittakorttia. Varsinkin kun siellä rakennuksessa yksikään opettaja tai oppilas ei ole sairastunut, eikä mitään voi oikeaa kukaan raportoida. Ja niin kuin sanottiin, niin koulua ei haluta remontoida, koulun remontointeihin ei haluta investoida. Mutta se ei yhtäkkiä muuta tiloja erittäin huonokuntoiseksi ja yhtäkkiä niin kuin anna perustetta lakkauttaa koulua terveyshaitan nojalla. No, nämä rakennuksen korjaukset käytiin läpi. Se, mikä mun mielestä on tärkeä pointti, on se, että tämä jo tehty nyt 9,8 miljoonan investointi, niin se on osa tätä suunniteltua perusparannusta. Ja se tultaisiin myös vähentämään, ei tietenkään voi ajatella, että yksi yhteen, mutta vähentää tämän tulevan perusparannuksen remonttikustannuksia. Osa on tehty jo. Miksi valuttaa tämä investointi hiekkaan lakkauttamalla koulu just nyt? Jaha, lykätään taas myöhemmästä. Tämä on sinne sisällä. Ja selvä on, että tässä tietenkin siis etsitään säästöjä tästä remontoinnista luopumalla, mutta niin kuin opetusvirasto on itsekin todennut, tämä on nyt teidän tiedotteesta. Kiinteistöjen korjausmenot ovat kaupungin talousarviossa investointimenoja, eikä niillä voi korvata säästöjä käyttömenoissa. Ja
nämä investointimenot siellä on. Toki jos koulu sitten päätetään lakkauttamaan, niin joku muu koulu sitten näillä rahoilla remontoidaan. Mutta uskon, että moni valtuutettukin pystyy ymmärtämään meidän näkemyksen tästä aiheesta. No tässä sitten tätä numerista dataa, joka olemme itse pyytäneet ja sitä kiitos opetusvirastolta saaneet, liittyen tähän koulun johtokunnan saamaan lausuntoon siitä, että tällä meidän alueella oppilasmäärät laskee ja täällä on tiloja noin 300-400 oppilaspaikkaa ylimääräistä tarkastelukauden lopussa. Eli käydään läpi vielä nämä numerot. Tämä nyt on ihan tietokeskuksen julkaisu ja nämä ei ole ihan sellaisia oppilaaksottoaluekohtaisia, mutta tästä voidaan nopeasti silmämääräisesti katsoa, että Tapanilan alueella peruskouluikäisten väestöennuste on nousenut. Ja nämä nyt on sitten opetusviraston omaa dataa. Eli me pyydettiin Suutarilan alue ja Tapanilan alue eriteltyinä, eikä niin, että näiden alueiden oppilasennusteet on ympätty yhteen. Ja tässä se nyt on, eli tässä on nyt ala-asteikäisten oppilasennusteet. Maatulin ala-asteelle nousee, Tapanilan ala-asteelle nousee, Hiidenkivelle vähän laskee, mutta jos tarkastellaan tätä meidän omaa palveluverkkoa, niin ei täällä noin oppilasennusteet laske tämän tarkastelukauden aikana. Ja ei myöskään yläasteikäisten oppilasennusteet, että tämä on nyt sitten koko porukka, joka Hiidenkiven yläasteelle menee, ei sielläkään lasku ole väestöennusteiden mukaan tulossa. Toki väestöennusteet on aina ennusteita, ne ei ota huomioon kaavoitusta ja niihin pitää aina suhtautua varauksella. No, tässä on nyt sitten tämä Suutarilan palvelualueen data, eli Suutarilassa ala-asteikäisten ja yläasteikäisten väestöennusteet on laskeneet. Ja tässä sitten tämä sama, mitä linjanjohtaja Kyllönenkin näytti, mutta nyt sitten vaan Tapanilan alueen data. Tässä on väestöennuste ja tilojen vertailu Tapanilan maatulin ja Hiidenkivin koulujen alueella. Ja tämä on mun mielestä aika paljon puhuva. Näillä tehostetuillakin luvuilla täällä on parikymmentä ylimääräistä oppilaspaikkaa ja itse asiassa 3 vuoden kohdalla ollaan jo miinuksen puolella. Ja siis tämän meidän oman alueen datan perusteella edes toi alakoulun lakkauttaminen ei olisi perusteltua tämän 60-70 oppilaspaikan poisti. Ja sitten tässä on nyt erikseen vaan tämä Suutarilan väestöennuste ja tilojen vertailu. Ja tästä voidaan katsoa, että ne opetusviraston mainitsemat 300-400 ylimääräistä oppilaspaikkaa, niin ne tulee sieltä Suutarilan alueelta. Ja tällä tavalla, niin kuin mä ymmärrän, ja minun mielestänikin näitä koulujen tilatarkastuksia pitäisi tehdä isossa kokonaisuudessa, eikä tämmöisenä yksittäisinä pikkupaloina. Mutta ymmärrätte varmaan, että meistä tuntuu hieman erikoiselle se, että tämä Suutarilan datanhan voisi ymmärtää ihan mihin tahansa alueeseen Helsingistä ja perustella minkä tahansa alle 400 oppilaan koulun lakkauttamista näillä numeroilla. Eli tässä nyt vaan nämä samat johtopäätökset, mitkä jo äsken totesin. Ja sitten tähän on tämän linjanjohtaja Kyllösen taulukon laskenut nyt vaan niin, että kuinka paljon vapaita paikkoja tämän opetusviraston esityksen mukaan alueella on. Eli Hiidenkiven ja Maatulin ala-asteilla olisi nyt semmoinen 145 paikkaa vapaana näiden laskelmien perusteella. Eli nämä Tapanilla 224 oppilasta ei tulisi sinne mahtumaan. Ne ei tulisi mahtumaan ala-asteille, vaikka otetaan kaikki noin Suutarilan alueen ala-asteet mukaan, koska ne tyhjät oppilaspaikat on tuolla Suutarilan yläasteella. Ja kyllä, me asukkaat maallikkoina, emme viraston ammattilaisina, niin kyllä me koemme, että kun Suutarilan yläasteella on liikaa tilaa, niin se on niin kuin erikoinen syy lakkauttaa ala-aste Tapanilassa. Thank you.
mutta tässä tämä sama yhteenveto, että kerätään vielä kaikki kysyä niitä omiakin kysymyksiä. Eli tuohon alakoulun tiloihin vielä liittyen, niin ymmärrän, että opetusvirasto tarkastelee säästöjä vaan omasta budjettikehyksestään. Me veronmaksajina ollaan tietenkin kiinnostuneita vaan nettosäästöistä, että mitä kaupungin rahapussille oikeasti tapahtuu, kun näitä kouluja lakkautetaan. Tuon alakoulun vuokrahan on päätä huimaava pieni. 60-70 lasta koulussa, jonka vuokra on 66 000 € vuodessa. Me ollaan tilakeskukselta kysytty, kuinka paljon tämmöisen tilan pitäminen tyhjillään, jos siellä ei ole koulukäyttöä, maksaisi. Se olisi noin 20-30 000 € vuodessa, koska siellä pitää pitää peruslämpö, vartiointi, etc. Ja jos puhutaan sitten siitä, että kaupunkihan tietenkin, kun koulu on lakkautettu, niin haluaa tiloista päästä eroon. Koulutiloista on hankala päästä kaupungissa eroon ja tiedetään, että on nyt aika paljonkin niin kuin tyhjiä toimitiloja. Ja tämä Tapanilan, tämä Veljestenpiha 7, alakoulu on siinä mielessä hyvinkin hankala rakennus, että sen on kaupunginmuseo luokitellut tämmöiseen 1+-arvoluokkaan, joka tarkoittaa sitä, että se on Helsingin kaupungin arvokkaimpia kouluja. Ja siihen ei tulla myöntämään muutoslupaa, että sitä remontoitaisiin johonkin muuhun kuin koulukäyttöön. Eli niitä luokkia sieltä ei voi remontoida asunnoiksi, eikä todennäköisesti edes päiväkotien tiloiksi, koska se sisätilakin tultaisiin suojelemaan. Ja samaten ymmärrätte varmaan, että rakennusta on täysin mahdotonta purkaa. Ja siihen se sitten jäisi kaupungin syliin suojelukohteena, seisoisi tästä ajasta iäisyyteen, tyhjillään, juoksevia menoja. Että siis kokonaistaloudellisesti halvemmaksi tulisi pitää tuo kyseinen rakennus koulukäytössä. Ja ongelmahan tässä tilakeskukselle on se, että tämmöisen suojelukohteen remontointi on kalliimpaa kuin tavallisen tilan. Ja sitä tässä nyt pelätään. Me ollaan vähän käyty keskustelua myös kaupunginmuseon kanssa tämmöisen niin kuin kohteen remontoinnista. Ja kaupunginmuseokin on sillä kannalla, että tämmöinen kevyt remontointi, joka pitää rakennuksen kunnossa ja käytössä, on tärkeämpää kuin tämmöinen täydellinen museaalinen entistäminen, jos se johtaa koulun lakkauttamiseen. Ja meillä on myös yksi vanhemmista, joka on rakennusalan ihmisiä, niin laskenut pientä kustannusarvioita siitä, että jos talo pannisi kuntoomaan niin, että siellä voi olla ja se pysyy kasassa, niin siihen ei kovin monta 10 000 € menisi. Mutta mä jätän esitykseni tähän. Meillä on viimeinen dia tuosta hyvästä hallintotavasta. Siitä vaan muistutan sen verran, että tämmöinen nopea asioiden valmistelu, epämääräinen tiedottaminen, niin ei se herätä luottamusta kansalaisissa. Ja me toivotaan, että päätökset opetuslautakunnassa tehdään ihan oikein tiedon valossa, esimerkiksi ei tällä tavalla räätälöityjen lukujen kanssa, vaan ihan niin, että opetuslautakunnan jäsenillä olisi kaikki tarvittava tieto, kun ne lähtee näitä päätöksiä tekemään. Ja me toivotaan myös, että tämmöiset tiedotteet, joissa kerrotaan jotain, annetaan näyttää, että rakennus on erittäin huonossa kunnossa. Me tietenkin oletetaan, että se on silloin toteen näytetty, että kuntotutkimukset on tehty. Mutta että tiedotetaan etukäteen jostain, jota ei ole vielä tutkittu, niin se ei herätä luottamusta kaupunkilaisissa. Mutta kiitoksia. Thank you.
keskustelua. Mä kiitän esityksestä ja otetaan tosi kaikki nämä näkökulmat tähän. Ja Sari sitten sanoo muutaman tuohon kommenttia sen jälkeen, jos tarkoitus keskustella. Tässä ei ole minkäännäköistä. Ja me sitten keskustelu tehdään sillä tavalla, että rehtori, mä en tiedä kuka rehtoreista, mutta rehtori kuljettaa sitten mikrofonia, mutta ihan lyhyet puheenvuoro puhutaan Sarilta tähän. Niin. Ja sitten otetaan aina semmoinen ainakin 4 tai 5 kannanottoa ennen kuin me vastataan, muuten aika kuluu vastauksia. Mutta tämä oli hyvin postattu varmaan pitkälle se, mitä ajateltiin. Tässä ei ole millään tavalla ollut tarkoituksenmukaista tai millään tavalla haluttu johdattaa harhaan, että mistä tästä on kyse. Vaan kuten alussa sanoin, niin meillä on monenlaisia aluetarkasteluja. Jos katsotaan tässä, me voidaan tarkastella monelta isommalta tai pienemmältä alueelta, kun me kouluverkkoa mietitään. Ja kun tässä katsotaan tätä kouluverkkoa, niin se, että tämä tarkastelu on alue näin iso, niin se ei siis ei tarkoita sitä, että Tapanilasta oppilaat menisivät suutarina ala-asteelle, vaan silloin yksi ratkaisu voisi olla laajennettu oppilaaksi, jolloin aina matkan pituus on määräävä tekijä, kun osoitetaan oppilaan lähikouluun. Meillä on perusopetuslaki, joka näin määrää. Ja silloin myös laajennettu oppilaaksi, joka tuli tässä esityksessä, ei mahdollista oppilaiden vapaata valintaa koulun suhteen, alueen koulun suhteen, vaan siinä on kriteerit. Me voidaan mennä siihen, että miksi nyt käyttää siihen aikaan. Siinä on kriteerit. Matka on määräävin tekijä. Siis Helsingissä sisaruus ja sen jälkeen matka, mutta matka on se, että ei saa syntyä esimerkiksi yli 2 kilometrin matkaa niin lähtökohdallisesti. Ja silloin se käytännössä tarkoittaa, että jos tällä alueella, jos tässä niin tehtäisiin sellaisia kouluratkaisuja ja tukeuduttaisiin tuonne ylhäällä olevaan siltämäkin suutavilla alueeseen, niin silloin jouduttaisiin niin miettimään tätä kauttaaltaan näitä rajoja niin, että niin totta kai ne lapset, jotka asuu tässä Tapanakulun alueella, niin tulisi tänne Tapanakulun alueen koulu, eikä pomppaisi tuolla. Ja toinen asia, se on ihan totta, olette saaneet ne tiedot meiltä, että se suurin tila, ylimääräinen tila niin kun rakennuksista on siellä suurella yläasteen koulussa, mutta silloin esimerkiksi jos koulusta vaikka joku tuolta koulusta muodostettaisiin yhteen siis peruskouluksi, niin silloin ei millään tavalla niin kuin sanotaan, että silloin ne koulun rakennukset on yhteisessä käytössä ja se koulun nimi on yläasteen koulu, se ei ole niin kuin siellä lopullisesti, vaan se, kyllä niitä tiloja voidaan ja täytyykin voida joustavasti käyttää niin kuin eri-ikäisten oppimiseen. Ja oikeastaan tässä oli nämä mun näkökulmat ja nyt Sari sanoo tästä että mihin tämä perustuu, tämä huono kunto. Mun mielestä Sari sanoi jo hyvin sen perusteen, mutta muutaman sanan tästä vielä niin kuin tästä kokonaisuudesta. Joo, eli sen verran vielä kommenttia, että tietysti meidän tilakeskuksessa on myös niin kuin omia asiantuntijoita, jotka arvioivat näiden rakennusten kuntoa. Eli se, että meillä ei ole ulkopuolisen tutkijan tekemää kuntotutkimusta, ei tarkoita sitä, että meillä ei olisi niin kuin, ymmärrystä siitä, että missä kunnossa joku rakennus on. Meillä on niin kuin omana selvityksenä selvitetty sitä Veljesten piha 7-9 kuntoa. Sitten toinen väärinkäsitys on se, että se ei ole suojeltu. Se on luokiteltu sellaisessa julkaisussa, kun Opintiellä helsinkiläisiä koulurakennuksia, joissa on arvioitu niiden tätä rakennushistoriallista merkittävyyttä, mutta se ei ole millään tavalla suojeltu koulurakennus. Ja silloin, koska sillä ei ole niin kuin kaavassa suojelua eikä lainmukaista suojelua, niin silloin nämä on kuitenkin tämmöisiä suosituksia, mitkä on siinä Opintiellä-kirjassa annettu. Ja se, että vaikka siellä olisi jonkunlainen suojelu, niin meillä kuitenkin tämä niin kuin terveydensuojelulain mukaiset vaatimukset menee näiden suojeluvaatimusten yli. Et se on kuitenkin se tilanne, jonka mukaan meidän on nämä koulut
korjattava, koska me emme saa niille kouluille sitten käyttölupaa terveydensuojeluviranomaiselta, mikäli ne eivät täytä peruskorjauksen jälkeen niitä vaatimuksia, mitä terveydensuojelulaki niiltä edellyttää. Tässä myöskin.